Oi, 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 mikä keli. Katsokaa. Tuulee ihan perkuleesti. Auto ihan heiluu, tiedättekö oikeesti? Auto heiluu. Tää meikäläisen aivan jäätävän kokoinen monsteri heiluu. No. Ei lähdetä sille linjalle. Mutta hei. Sunnuntai. Ei voi kyllä kelissä moittimista. On mahtavaa ilma. Ja tiedättekö mikä on vielä mahtavempaa? Tällaisessa mahtavassa kelissä, mahtavalla paikalla ja mahtavalla fiiliksellä nauttia pienen pientä uikopalaa. Siinä on. Sushia. Toinen paksi on sitten illaksi. Tosin en mä nyt tällä meidän koko päivää pärjäällä. Mutta tämmönen huikopala kumminkin. Niin ja wasabia on tuolla myöskin. Sitä ei paljoa kyllä ole näissä valmis sushi-systeemeissä, mutta eiköhän se riitä. Ja tämä on sitten ainut ja oikea tapa. Näin käytetään näitä puikkoja. Ei mitään tolkkua. Ja katsokaa mitkä maisemat. Ja mä oon miettinyt silleen, että jos niin kun kerran viikkoon tekee videon, niin se on semmonen varmaan ihan hyvää tahti. Elikkä katsellaan sitten vaikka ensi viikon loppuna seuraavan kerran. Ei siinä ole mitään järkeä, että joka päivä väkisin täytyy keksiä joku videon aihe ja video. Kerran viikkoon, niin se on hyvä. Elikkä ensi viikon loppuna sitten. Kyllä kelepoo. Kyllä kelepoo. Dipataanpas vähän tuohon wasabiin. Ai. On. Mutta minäpä kuulkaas jatkan tässä herkuttelua ja nautiskelua näin ihan sushin muodossa ja myöskin sitten visuaalisesti. Erittäin mukavaa sunnuntain jatkoa teille kaikille rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Toivottavasti teilläkin on yhtä mahtavat ja makeat maisemat. Plus huikopalat.